Kuten jo monesti aiemmin on todettu, Ridley Scottin ohjaama Blade Runner vuodelta 1982 on yksi kaikkien aikojen merkittävimmistä skifi-elokuvista, ja se on inspiroinut vuosikymmenien aikana lukemattomia ja lukemattomia elokuvan tekijöitä. Teoksen unenomainen tunnelma, ainutlaatuinen visio murheellisesta tulevaisuudesta sekä filosofisempi pohjavire ovat lyönneet ällikällä yhden jos toisenkin katsojan, ja yksi näistä katsojista oli elokuva ilmestyessä Edward Neumayer. 80-luvun alkupuolella mies työskenteli Universalin palkkalistoilla merkittävässä roolissa, mutta pelkkä numeroiden pyörittely ja bisneksien hoitaminen eivät tyydyttäneet hemmon nälkää. Kyllästyttyvän työhönsä totaalisesti Neumayer irtisanoutui ja päätti keskittyä enemmänkin luovaan työhön ja nimenomaan kirjoittamiseen. Blade Runnerin konsepti, jossa ihmispoliisi jahtaa ihmismäisiä robotteja, tarjosi oivan aihion Neumayerin tarinalle, ja niinpä mies käänsikin tuo asetelma ylösalaisin, jossa ihmismäinen robotti jahtaisikin ihmisiä. Tästä huolimatta Neumayer ei halunnut tyytyä mihinkään pastissiin, vaan Blade Runnerin hidastempoisemman tarinan sijaan miehen uusi käsikirjoitus oli huomattavasti räväkämpi ja toiminnallisempi, sisältäen paitsi actionia, mutta myös satiirisempaa sivaltelua tuon aikaisen yhteiskunnan suuntaan, jonka Neumayer koki varsin irvokkaana ja mässäilevänä. Nuorempana Neumayer oli elänyt muun muassa Vietnamin sodan aikakauden, jonka johdosta hän koki väkivallan ja sodan erittäin luotaan työtävänä, ja työskenneltyä vuosia ison yrityksen palkkalistoilla, hänelle oli myös kehkeytynyt melkoinen henkinen vastarinta multikansallisia jättifirmoja kohtaan, jotka toimivat vain ja ainoastaan rahaehdoilla. Hiottua storia aikansa Neumayer törmäsi vuonna 1984 Michael Mineriin, joka oli myös työstänyt omaa tarinaansa eräänlaisesta tulevaisuuden robottipoliisista, joka kertoi jeparista, joka muutettiin kuolemansa jälkeen kyborgiksi. Hämmästyksekseen miehet huomasivat ideoidensa kohtaavan monella eri tasolla, ja niinpä kaksikko päätti yhdistää voimansa. Meni kuitenkin vuosia ennen kuin kaksikon persoonallinen ja omaleimainen käsikirjoitus nytkähtäisi merkittävästi eteenpäin, ja ajan saatossa yksi jos toinenkin ohjaaja puisteli päätään storille. Monet pitivät ideaa täysin typeränä B-luokan roskana, ja samalla tavalla reagoi myös aluksi hollantilainen Paul Verhoeven, joka oli saapunut Euroopasta Hollywoodiin hieman aiemmin. Kässäriä pikaisesti vilkaistuaan Verhoeven nakkasi sen roskikseen, pitää sitä vain yhtenä väkivaltaisena toiminta-elokuvana muiden joukossa, mutta pian järjen ääni astui kuvioihin, ja tuona järjen äänenä toimi Verhoevenin oma vaimo, joka oli lukenut tarinaa hieman pidemmälle. Tämä pakotti miehensä perehtymään tarinaa vielä uusiksi ajan kanssa, ja pian Verhoeven löysikin rivien välistä paljon enemmän, mitä hän oli aluksi luullutkaan. Neumayerin ja Minerin monitasoinen tarina löi hollantilaisen ällikällä, ja niinpä mies suostukin mukaan projektiin. Tuotantoyhtiöksi valikoitui Orion, joka oli saanut muutamaa vuotta aiemmin yllättävän jättihitin toisen kyborgin, eli Terminaattorin muodossa, ja niinpä yhtiö päättikin koittaa arpaa onneaan myös tämän toisen omanlaatuisen robottitarinan kanssa. Pääosa tähteä elokuvan keulille haettiin pitkää aikaa, ja spekuloinneissa esiintyivät muun muassa Rutger Hauerin ja Michael Ironsidein kaltaiset nimet. Jossain vaiheessa jopa Arnold Schwarzenegger yhdistettiin projektiin, mutta kun tekijät tajusivat, että noihin aikoihin massiivisessa kunnossa olleen arskan tunkeminen jo valmiiksi tuhtiin robottiasuun, olisi sulaa mahdottomuus, nuo haaveet haihtuivat pikkuhiljaa. Lopulta valinta osui Peter Welleriin, jonka hoikka ja solakka kroppa olisi omia robottiasuun sisälle, unohtamatta tietenkään miehen sympaattista olemusta, joka sopisi hyvin traagisiakin piirteitä sisältävään nimikkohahmon tarinaan. Ja jos pääosa tähteä ei osaisi heti yhdistää toimintaelokuvan keulille, ainakaan ulkoiselta olemukseltaan, sama voisi sanoa myös pahisosaston castingista. Kurt Wood Smith sekä Ronnie Cox oli nähty aiemmin varsin erilaisissa elokuvissa näyttelemässä lähinnä perheisiä sekä älykköjä, mutta Verhoevenin mielestä miehistä saataisiin loistava pahiskaksikko, ja kyllähän hollantilainen haisteli tuon täysin oikein, mutta tästä duosta lisää hieman myöhemmin. Miesvoittoisen näyttelijäryhmän sekaan kiinnitettiin myös Nancy Allen, jota ei myöskään voinut pitää minä ilmiselvänä valintana, mutta leikattuaan kutrinsa naisesta kuoriutui kovapintainen Lewis, aisapari elokuvan nimikkohahmolle. Science fiction-elokuvassa isossa osassa on totta kai juurikin tuo tiedepuoli, ja jotta käsikirjoituksen kunnianhimoiset ja keskeiset elementit saataisiin valkokankalle uskottavasti, erikoistehosteista palkattiin vastaamaan Rob Bottin, joka oli tehnyt läpimurtonsa John Carpenterin The Thingin myötä. Bottinin toimenkuvana oli ennen kaikkea itse nimikkohahmon ulkoasusuunnittelu, joka ei ollut kuitenkaan mikään maailman yksinkertaisin tehtävä. Jo noihin aikoihin Paul Verhoeven oli varsin vahvoja näkemyksiä omaava ohjaaja, eikä kaksikko tuntunut löytävän millään kultaista keskitietä sen suhteen, että miltä itse peltipollarin pitäisi näyttää. Pitkät keskustelut johtivat riitoihin ja turhautumisiin, ja Verhoevenin vahdotessa omista visioistaan Bottin piirsi hammastapurren designia uusiksi kerta toisensa jälkeen. Ja niin kuin yleensä, lopulta pitkän veivaamisen ja vatvomisen jälkeen palattiin Bottinin alkuperäiseen hahmotelmaan, joka oli samaaikaisesti sekä ihmismäinen että robottimainen.
Designin toteuttaminen konkreettiaksi ei ollut kuitenkaan maailman yksinkertaisin juttu, ja kun Peter Weller sovitti pukua ensi kertaa ensimmäisenä kuvauspäivänä, shokki oli valtava. Ensinnäkin puvun pukemisessa meni aikaa 10 tuntia, ja kun Weller lopulta pääsi jaloilleen, seuraava ikävämpi yllätys oli se, että hän ei pystynyt mitenkään toteuttamaan liikkumista sillä tavalla, mitä hän oli harjoitellut viikkotolkulla. Paniikki oli tosiasia, ja ainoa ratkaisu oli keskeyttää kuvaukset 3 päivän ajaksi, ja tuossa ajassa Weller aloitti tuohon puhtaalta pöydältä Verhoevenin ja erikseen palkatun ohjaajan kanssa. Lopulta ratkaisu löytyi tietoisen hidastuksen kautta, ja robotin liikeratoja muutettiin aiemmasta, kärmemäisestä huomattavasti konemaisempaan suuntaan, joka kuulostaa näin jälkeenpäin oikeastaan ihan loogiselta. Vihdoin kaikki palaset oli saatu loksahtamaan paikolleen, ja niinpä tämän etukäteen pelkäksi tusinatoiminnaksi tuomitun tulevan klassikon kuvaukset päästiin aloittamaan kunnolla loppukesästä 1986. Elokuvalle oli annettu varsin vaatimaton 13 miljoonan dollarin budjetti, mutta se ei juurikaan haitannut vahva visiosta Verhoevenia, erinomaisen käsikirjoituksen väsänneitä Neumayeria ja Minoria tai elokuvan muutakaan työryhmää. Joskus tähdet vai asettuvat kohdilleen, ja niin oli tuomittu käymään tämän projektin kohdalla, joka oli saanut vihdoin virallisen tittelin, joka oli Robocop. Robocop sijoittuu määrittelemättömään, ilmeisesti ei kovinkaan kaukaiseen tulevaisuuteen, ja maantieteellisesti Yhdysvaltain Detroittiin. Entinen autoteollisuuskaupunki on jyrkässä alamäessä, ja samalla kun kaupungin talous rypee pohjalukemissa, jättimäinen OCP-yhtiö on ottamassa sitä haltuunsa yksityistämällä eri palveluita, ja OCP-haaveena onkin repiä vanha Detroit alas ja rakentaa sen tilalle uusi, moderni ja ehdottoman hyvinvoiva Delta City. Yksi vanha Detroitin hengissä olevista osista on kaupungin poliisivoimat, mutta tälläkään saralla tulevaisuus ei näytä valosalta, sillä kaupunkia runteleva rikollisuus on tehnyt Detroitista hengenvaarallisen taistelukentän, ja tuonne taistelukentälle poliisi menettää jatkuvasti edustajiaan. Jäljelle jääneet jeparit kokevat olevansa täysin oma onnensa nojassa, ja uhkaavat kaupunkia lakolla, joka tarkoittaisi luonnollisesti sitä, että koko kaupunki syöstäisi vallasta rikollisten toimesta. Kaiken tämän kaauksen keskelle saapuu Alex Murphy, hyvä sydäminen perheenisä ja aidosti suoraselkäinen jepari, joka määrätään saman tien ajoon. Epäonnekseen Murphy ja hänen parinsa Louis joutuvat välittömästi tunnetun rikollisen ja sadistin Clarence Bodickerin sekä tämän jengin jäljille, ja takaa jo seurauksena Murphy jää joukon armoille syrjäisellä terästehtaalla. Murphy teloitetaan brutaalilla tavalla, mutta miehen tarina on kaikkea muuta kuin lopussa. Murphyn palasiksi ammuttu ruho kuljetetaan OCPin tiloihin, jossa se valjastetaan yhtiön superpoliisiohjelman koekaniiniksi. Projektissa Murphyn muisti pyyhitään pois, ja hänen jäljelle jäänyt fyysinen puolensa yhdistetään koneeseen, jonka seurauksena hänestä tulee Robocop. Tulevaisuuden täydellinen poliisi, jonka on tarkoitus tehdä Detroitista jälleen turvallinen paikka sen asukkaille. Kaikki ei mene kuitenkaan suunnitellusti, kun Robocopin kuoren alla oleva Murphyn muisti alkaa palailla pätkittäin, ja pikkuhiljaa tämä kyborgi alkaa kaivella esiin menneisyytensä palapeliä, samalla kun korruptoituneet OCP-jäsenet sekä rikolliset koittavat parhaansa mukaan syöstä Detroitin lopulliseen tuhoon uuden tulevaisuuden tieltä. Robocop on niitä elokuvia, joita mä oon katsellut ihan kersasta asti, jolloin mä näin tämän muuten ekaa kertaa aivan liian nuorena, mutta sen sijaan, että kyseessä olisi mulle mikään pelkkä nostalgiatrippi, Robocop kuuluu siihen kastiin, josta mä tykkään vuosi vuodelta aina vaan enemmän ja enemmän, ja mitä useammin mä sen katon, sen enemmän aina vaikutuu elokuvan moniulotteisuudesta. Kakarana tämä oli mulle vain loogista jatkumaa muille roboteille ja räiskinnöille, enkä tajunnut elokuva muista ansiosta minkään vertaa, mutta ajan saatossa nämä muutkin osa-alueet ovat alkaneet aueta ihan uudella tavalla. Kyllä, Robocopin voi katsoa pelkkänä toimintaelokuvana, mutta sen kutsuminen pelkäksi toimintaelokuvaksi olisi elokuvan röyhkeää aliarviointia. Näennäisesti Robocop on skifi-toimintaa, mutta sen metallisen ja kiiltävän pinnan alta löytyy niin paljon muutakin. Heti ensiksi lienee syytä puhua pari sanaa elokuvan maailmasta. Esikuvansa Blade Runnerin tapaan Robocop ei ole pistänyt tulevaisuuden maailmaa täysin uusiksi, vaan lähtökohtaisesti sen puitteet ovat hyvin realistisia ja arkisia. Kaikki ei ole kuitenkaan kohdallaan, ja tämä käykin ilmi heti elokuva alusta alkaen, jolloin saamme heti ruutuun uutisklippejä, joita on ripoteltu muuallekin leffan varrelle. Näiden lyhyiden pätkien kautta elokuva rakentaa nerokkaalla tavalla ympärilleen raamit ja kertoo katsojille heti missä jamassa maailma makaa, ja eiväthän asiat näytä hyvällä tolalla olevan. Lähes kaikki uutiset ovat vain ja ainoastaan huonoja uutisia, mutta sen sijaan, että nämä olisivat mitään kansallisia tragedioita, uutisankkurit kertovat maailman tapahtumista hymyt huulessa, kuin olisivat latelemassa 10 uutisten klassisia kevennyksiä. Tragediasta on tullut tavanomaista ja arkipäivästä, eivätkä nämä näennäisesti sokeraavat uutiset tunnu enää hätkäyttävää sen koommin niiden lukijoita kuin katsojiakaan.
Sama irvokas meno jatkuu uutisten lomassa nähtävissä TV-mainoksissa, joissa mainostetaan koko perheelle tarkoitettua ydinsotapeliä, jättimäisiä autoja, jotka tekevät elämästäsi jättimäisesti parempaa, sekä jopa varasisäelimiä, joita jokainen voi nyt hankkia upgradeatakseen itseään, olettaen, että taskusta löytyy tietysti tarpeeksi pätäkkää. Tarinan keskiössä oleva OCP-yhtiö on tavallaan kaiken tuo vastenmielisyyden ruumiillistuma, ja samalla kun osa yhtiön johdosta omaa vielä himpun verran sinisilmäisyyttä ja aitoa tahtoa tehdä maailmasta vähän parempi paikka, ravintoketjussa alempana olevat pyrkyrit ovat valmiina syömään toisensa elävältä, jos se vaan parantaa heidän omaa asemaansa sekä tulojaan. Tässä häikäilemättömässä kilpailussa inhimillisyys on täysin toissijasta. Pääasia on se, että jonon keulille on päästävä hinnalla millä hyvänsä, ja jos siinä matkalla osa muista ihmisistä pääsee hengestään tahattomasti tai tahallisesti, no, he ovat vain pakollinen kuluerä, ja OCP-nilkkeineen on kuin suoranaista irvailua paitsi kapitalismille, mutta myös 80-luvun naurettavalle juppikulttuurille. Eli jos se ei ole tosiaan käynyt tästä vielä ilmi, Robocopin ote yhteiskuntaan on äärimmäisen satiirinen, ja paitsi että tuo meininki aiheuttaa jatkuvaa hymähtelyä, se pistää myös aivot ruksuttamaan, ja lopulta melkeinpä lohdutonta huomata, kuinka hyvin se onnistuikin ennustamaan tulevaisuutta yli 30 vuotta sitten. Nykypäivänäkin saamme jatkuvasti lukea ties mistä tragedioista ympäri maailman, mutta swaippaamme niistä ohi melko nopeasti, koska tarjolla on hauska video, jossa esimerkiksi koira soittaa rumpuja tai vastaavaa. Koko perheen väkivaltaviihdettä pelataan jättimäisiltä taulutelevisioilta aivot muusina, ja jos elokuvassa nähtiin johtavassa asemassa korruptoituneita, ahneita ihmisperserreikiä, niinpä niin. Kaikki tämä yhteiskuntakritiikki löytyy jo alun perinkin käsikirjoituksesta, mutta myös ohjaaja Verhoeven toi siihen omat mausteensa, sillä Yhdysvaltojen ulkopuolelta tulleena ulkopuolisena tarkkailijana hän pystyy näkemään selvästi epäkohtia eurooppalaiseen elämäntyyliin verrattuna ja tarttumaan niihin vielä herkemmin. Mutta vaikka Robocop voikin katsoa pelkkänä satiirina, se on vain yksi sen monista erinomaisista puolista. Pentuna osasin tuskin edes lukea sanaa satiiri, joten he on sanomattakin selvää, että noihin aikoihin näin sen vain ja ainoastaan toimintaelokuvana, ja aika perhana hienona toimintaelokuvana Robocopia voikin pitää. Verhoeven ei ole koskaan peitellyt haluaan näyttää elokuvan väkivaltaa paljon ja erittäin läheltä, eikä Robocopin toiminnalla ole mitään tekemistä esimerkiksi aikalaistensa Rambojen ja Kommandojen kanssa, joissa ihmisiä kyllä ammuttiin ja tapettiin, mutta mitä ei näytetty liian yksityiskohtaisesti ja touhu hoidettiin muutenkin enemmän viihteellisellä tavalla. Verhoevenia moinen touhu ei tietenkään kiinnostanut, ja muistan edelleen kuinka järisyttävältä, tai pikemminkin jopa järkyttävältä, Robocopin näkeminen ensi kertaa tuntui, sillä niin lähelle ja iholle se kaiken lahtauksen tosiaan tuo. Elokuva ei todellakaan peittele väkivallan suhteen, ja joka kerta kun jotakin ihmistä satutetaan tavalla tai toisella fyysisesti, se näytetään jopa kivulia yksityiskohtaisesti. Eräänlainen huippu, tässä saavutetaan tietenkin jo varhaisessa vaiheessa nähtävässä Murphyn telotuksessa, ja vaikka on nähnyt tuon kohtauksen ties kuinka monta kertaa, joka kerta sitä on yhtä ahdistavaa ja tuskallista katsoa. Tällä tyylillä Verhoeven halusi herätellä ja ravistella katsojia, ja siinä mies toden totta onnistuu. Toiminta ei ole kuitenkaan pelkkää veripussien loputonta räjäyttelyä, vaan se on muutenkin todella tyylikkäällä tavalla toteutettua, ja sitä annostellaan juuri sopivasti elokuvan muiden elementtien sekaan. Isoja räjähdyksiä, taka-ajoja, intensiivisiä kyttäyskeikkoja ja ammuskelua on tarjolla ensiluokkaisella tavalla toteutettuna ja ennen kaikkea juuri sopivissa annoksissa. Ja kiitos räväkän kameratyöskentelyn ja leikkaustyylin, intensiteetti ei pääse laskemaan missään vaiheessa ja toiminta pysyy jatkuvasti merkityksellisenä ja räväkkänä. Mutta se, mikä saa kaiken toiminnan tuntumaan merkitykselliseltä, ovat tietenkin elokuva ihmishahmot ja erityisesti tietenkin Alex Murphy, a.k.a. Robocop. Peter Wellerin pestaaminen elokuvan keulille normaalin toimintatähden sijaan oli nappivalinta, ja tämä sympaattinen ja hyvän tahtoinen heppu saakin katsoja asettumaan taakse heti alusta alkaen. Murphy ei ole mikään ihmislihaskasa, vaan ihan tavallinen heppu, joka koittaa tehdä maailmasta vain vähän paremman paikan, ja kun mies joutuu tuon mainitun armottoman lahtauksen uhriksi, touhu seuraaminen on lähestulkoon sydäntä särkevää. Itse Robocop on tietenkin elokuva suurin täky, ja vaikka nimikkohahmo onkin aivan järisyttävän komea ilmestys, kiinnostavaa siitä ei tee pelkästään se, että se on robottipoliisi, joka pistää rikolliset ojennukseen, vaan ennen kaikkea se matka, jonka Alex Murphy kulkee elokuvaa alusta loppuun saakka. Robocop ei ole pelkkä kasa metallia, vaan Alex Murphyn rippeet ovat edelleen sen sisällä, ja pitki elokuvaa nuo jäljelle jääneet osat alkavat nostamaan päätään, ja tarina muuttuu pelkästä toiminnasta ja rikollisten jahtaamisesta taisteluksi inhimillisyyden puolesta, ja tämä tekee Robocopin tarinasta paitsi superkiinnostavan, mutta myös äärimmäisen traagisen ja jopa surumielisen. Mieleyhtymiä tulee esimerkiksi elefanttimieheen, Johnny Got His Gunniin ja vaikkapa Darth Vaderiin, ja vaikka Robocop onkin näennäisesti kone, joka on rakennettu potkimaan perseitä,
sitä, ja sitä se kyllä tekeekin. Se on myös yksinäinen ja eristyksissä oleva ihmishahmo, joka jumissa kuoren sisällä eikä kukaan pysty ymmärtämään tai näkemään, minkälaisessa painajaisessa hän tai se paikotelle elää. Kohtaus, jossa poliisivoimat kääntyvät hetkellisesti Robocopia vastaan, on yksi elokuvan käännekohdista, ja joka kerta kun mä näen Murphyn pakenevan viimeisillä voimillaan, juuri sitä tahoa, jonka puolesta hän koittaa toimia, tippa meinaa tulla väkisilläkin linssiin. Peter Weller tekee upea suorituksen roolissa, ja se tosiasia, että valtaosa elokuvasta näemme vain Wellerin suun, nostaa suorituksen arvoa entisestään. Aliarvioida ei saa myöskään Wellerin liikettä puvun sisällä, sillä jos elokuvan keskeisin hahmo ei olisi tosiaan toiminut uskottavasti, koko leffalta olisi lähtenyt pohja saman tien, kun Robocop astuu ruutuun. Toisin kuitenkin kävi, ja hahmo onkin todella vakuuttava ilmestys, ja parhaimmillaan touhu on kuin jonkinlaista tanssia, Wellerin liikkuessa robottini upea asu sisällä. Paketin kruunaavat äänitehosteet, jotka ovat täydellisesti synkassa Wellerin liikkeen kanssa. Kiteytettynä helvetinmoinen kasvutarina, helvetinmoinen roolisuoritus ja kaiken kaikkiaan helvetinmoinen hahmo. Elokuvan pahisosasto ei jää yhtään heikommaksi, ja sekä Kurtwood Smith, Ronnie Cox että Miguel Ferrer ovat täydellisiä mulkeroita, joita suorastaan rakastat vihata, ja sen sijaan, että kyseessä olisi jonkinlainen yhteisessä päämajassa juonia punova hölmörikollisjoukko, kaikki kolmikosta ovat suoranaisia kusipäitä, jotka ovat kiinnostuneet vain ja ainoastaan omasta menestyksestään, ja he ovat aina valmiina pelaamaan omaan pussiinsa, vaikka se tarkoittaisi sitä, että tieltä pitäisi raivata lähimpiä kollegoita tai jopa omia pomoja. Ja totta kai on mainittava myös Ed 209, yksi 80-luvun ikonisimmista roboteista. Pentuna Ed oli mun silmissä jopa pelottava ilmestys, mutta näin jälkeenpäin se näyttäytyy lähinnä huvittavana, siis hyvällä tavalla huvittavana, ja kaiken kaikkiaan se on ennen kaikkea hersyvä piikki isojen yhtiöiden jättiproduktiota kohtaan, jossa pääasiana on vain ja ainoastaan näyttävyys ja kiiltävä pinta, ja sellaiset asiat kuten käyttöturvallisuus ja käytännöllisyys ovat unohtuneet täysin. Stop motionin kautta pääosin toteutettu Ed näyttää kieltämättä paikotelleen melko lailla aikansa eläneeltä, mutta toisaalta tuollainen liike sopii Edin kaltaiselle, nytkin etenevälle jättirobotille. Ed, kuten elokuvan muutkin erikoistehosteet, näyttävät edelleen pääosin piru hienolta, ja kaikki tehosteet on toteutettu jokaista yksityiskohtaa myöten niin hienosti, että tekijöiden intohimo suorastaan paistaa ruudulta, ja tämä lisää omalta osaltaan Robocopin maailman uskottavuutta. Etenkin Murphyn muuttuminen Robocopiksi on toteutettu kekseliällä ja tehokkaalla tavalla, sillä sen sijaan, että luvassa olisi jonkinlainen montaasi, jossa Robocopia kasataan pala palalta, koko homma on näytetty Murphy silmien läpi. Simppeliä, mutta toimivaa. Rikostehosteista puheen ollen täytyy vielä erikseen mainita loppusuoran kohtaus, jossa Emil-niminen pahis kokee astetta karumman kohtalon ajaessaan suoraan myrkkyjätesäiliöön, ja liejuseasta kömpii esiin näky, joka paloi kakarana meikäläisen verkkokalvoille unohtumattomalla tavalla. Tämä sulatejuustoa muistuttava hyypiö oli Rob Bottinin suunnittelema ja toteuttama tehoste, ja kohtaus, jossa Ray Weissin näyttelemä Leon kohtaa kituva Emilin, oli ensimmäinen kerta, kun Weiss näki tehosteen kaikessa karmeudessaan, joten miehen reaktio on autenttinen, toki pienellä lapin lisällä höystettynä. Kaiken muu hyvän lisäksi on vielä kehuttava erikseen elokuva soundtrackia, joka oli muun muassa Conan Barbarinkin musiikin säveltäne Basil Poledoriksen käsialaa. Itse elokuvan tapaus Kore on paikotelle erittäin rytmikestä ja toiminnallista, ja taas paikotelle erittäin melankolisesti maalailevaa, ja se korostaa ja alleviivaa elokuva eri tunnetiloja pirunmoisella tavalla. Skoren kruunaa totta kai Robocopin klassinen tunnari, joka pistää ihon kananlihalle saman tien, eikä se häviä tippaakaan Conanin samantyyliselle, hieman marssitahtiin etenevälle mahtitunnarille. Robocop on tosiaan niitä elokuvia, joiden erinomaisuudesta voisi jahoa loputtomiin, ja tästä voi kiittää elokuvan mainittua monimuotoisuutta. Elokuva on rakennettu niin taitavasti, että sen kerroksia voisi kuoria paljon enemmänkin ja analysoitavaa riittäisi ties kuinka monen video edestä. Robocopin voi katsoa joko science fiction tarinana, satiirisena yhteiskuntakommentaarina, klassisena western kostotarinana, draamana ihmisyydestä ja rakkaudesta, perseitä potkivana toimintaelokuvana, kritiikkinä kapitalismia ja sokea luottoa teknologiaa kohtaan, jne. Pintapuolisesti Robocop lokeroidaan monesti action-kategoriaan, mutta se on niin paljon enemmänkin, ja ennen kaikkea kyseessä on mielettömän terävä ja älykäs elokuva, joka onnistuu tarjoamaan joka katselulla jotakin uutta ja mielenkiintoista pureskeltavaa. Kaikki tämä on onnistuttu tiivistämään vieläpä vain hieman yli 1,5 tuntiin, ja jos Robocopista haluaisi väkisillä etsiä jotakin motkotettavaa, niin se on se, että sitä vaan haluaisi yksinkertaisesti nähdä paljon enemmän. Mitä Murphyn perheelle tapahtui onnettomuuden jälkeen, miten Robocop käytännössä rakennettiin, miten OCPin koneisto toimii, mikä johti Detroitin syöksykierteeseen. Enkä sano tätä sillä, että elokuva jättäisi nuo osa-alueet jotenkin paitsioon,
vaan meinaan, että kaikki nuo elementit ja tarinan palaset ovat niin mielenkiintoisia, että niistä haluaisi mielellään kuulla lisää. Tämä kertoo jotakin Robocopin tarinan viehätyksestä ja siitä, kuinka veitsen terävästi se maailma on luotu ja käsikirjoitettu. Robocop kuuluu niiden elokuvien joukkoon, jossa kaikki palaset vain loksahtavat paikalleen ja lopputuloksena on koukuttava, kiehtova ja kertakaikkiaan kaikin puolin toimiva paketti, joka antaa niin paljon enemmän, mitä ensi vilkaisun perusteella voisi kuvitella. Robocopin saaminen ihmisten nähtäville ei ollut mikään maailman yksinkertaisin temppu, sillä se joutui odotetusti MPAA:n hampaisiin, ja elokuvasta jouduttiin saksimaan ja liimaamaan peräti 10 eri versiota, ennen kuin sensuuriviranomaiset päästivät sen elokuvateattereihin R-rating ikärajalla varustettuna. Yleisöt syttyivät Robocopille varsin hyvin, ja se olikin ihan mukimenevä hitti ilmestymisvuonnaan. Siitäkin huolimatta, että elokuvan persoonallinen ote oli varmasti osalle katsojista hieman vieraannuttavaa. Robocop meni myös ylihiiliseen osalta kriitikoista, jotka eivät tuntuneet tajuavan millään elokuva satiirista otetta, ja Robocop leimattiinkin joidenkin tahojen toimesta pelkäksi väkivallan ihannoinniksi ja aivottomaksi rymistelyksi. Toiset taas pääsivät kärryille siitä, mitä Verhoeven ja kumppanit olivat yrittäneet tehdä, ja esimerkiksi Roger Ebert ylisti elokuva monikerroksellisuutta. Robocopin alkuperäisestä ristiriitaisesta vastaanotosta huolimatta, se on noussut vuosikymmenien aikana klassikkoasemaan ja alkuperäiselokuva ympärille onkin rakentunut varsinainen franchise, joka pitää sisällään jos jonkinmoisia viritelmiä. Vaikka itse elokuvassa kritisoitiinkin väkivaltaviihdettä, ei se estänyt Marvelia tekemästä lapsille suunnattua animaatiosarjaa aiheesta vuonna 1988, ja samoihin aikoihin ilmestyivät myös ensimmäiset Robocop-videopelit, joissa pääosin nuoremmat pelaajat pääsivät lahtaamaan rikollisia Robocopin muodossa. Ottaen huomioon elokuva satiiriseen otteen moisia julkaisuja kohtaan, ympyrä sulkeutui siis melko huvittavalla ja ironisella tavalla. Alkuperäisen animaatiosarjan lisäksi Robocopia on koetettu tuoda TV:n puolelle useampaankin otteeseen, ja siitä on tehty muun muassa minisarja, täysin erillinen live-action TV-sarja sekä Alpha Commando-niminen toinen animaatiosarja, mutta kaikki näistä ovat jääneet yhden tuotantokauden mittaisiksi yrityksiksi. Ja totta kai Robocop on saanut jatkoa myös valkokankailla. Vuonna 1990 ilmestynyt Robocop 2 ei ole missään nimessä edeltäjänsä kaltainen täsmäpommi, mutta tämä Irvin Kershnerin ohjaama jatko-osa on mielestäni huomattavasti mainettaan parempi elokuva, ja se kannattaa tsekata ainakin kuriositeettina, jos oot onnistunut sen missaamaan. Vuoden 1993 Robocop 3 kannattaa sen sijaan skipata suosiolla, sillä se on enää haalea muisto sarjan alkuperäisestä särmikkyydestä, eikä hommaa auta kömpelö TV-elokuvamainen toteutus. Vuonna 2014 Hollywoodin reboot-kiima oli kovimmillaan, ja myös Robocop oli yksi tapauksista, jotka pääsivät, tai pikemminkin joutuivat uudelleen käsittelyn kohteeksi. Elokuva ei ole missään nimessä täysin toivoton tapaus, mutta ei myöskään mitään kovin erikoista, ja totta puhuen oli jo unohtanut se olemassaolo siitäkin huolimatta, että kävin katsomassa se aikanaan elokuvissa. Huhut seuraavasta Robocopista ovat velloneet jo muutaman vuoden ajan, ja alkuperäiselokuvan käsikirjoittajana toiminut Ed Neumayer on jo laatinut uuden tarinan, joka toimii suorana jatkona ensimmäiselle osalle, skipaten heikommat jatko-osat samaan tyyliin kuin vaikkapa edelliset Halloween ja Terminator-elokuvat. Neil Blomkamp oli pitkään kiinnitettynä elokuvaohjaajaksi, mutta mies irtaantui projektista elokuussa 2019, eikä elokuvan edistymisestä ole tällä haavaa enempää tietoa. Robocop ei ole suinkaan ainoa science fiction toimintasarja, joka on kokenut vuosikymmenien aikana jos jonkinmoisia myrskyjä, mutta kuten esim. Terminatorin sekä Alieninkin kohdalla, kaikki tuoremmat sekoilut ja viritelmät vain alleviivaavat sitä, kuinka timanttisia nuo alkuperäisteokset olivatkaan, ja ensimmäinen Robocop kuuluu ehdottomasti samalle viivalle noiden klassikkojen sekaan. Mainittujen mestariteosten tapaan Robocop on niin paljon muutakin kuin pelkkää mättöä tai lahtaamista, ja tästä joukosta se on ehdottomasti persoonallisin, särmikkäin sekä moniulotteisin, eikä se pelkää alleviivata sanomaansa, vaan se heittää kaiken suoraan katsojen kasvoille häpeilemättömällä in-your-face-meiningillä, eli ottakaa tai jättäkää, mutta menosta ei tingitä. Terävää satiiria, väkevää toimintaa, viiltävää draamaa ja painajaismaisesta tulevaisuudesta huolimatta uskoa parempaan huomiseen, tätä kaikkea ja paljon muuta on Robocop. What are your prime directives? Serve the public trust, protect the innocent, uphold the law.